yhden ja yhden yön taikaa. Kuka teki oikein, kuka teki väärin? Hankitko videoiden tilalle kiväärin? Kuka teki oikein, kuka teki väärin? Hankitko videoiden tilalle kiväärin? Viihdettä, joka kiinnostaa koko perhettä. Mutta miten saamme ohjelman loppumaan ja haluammeko sitä lopettaakaan? Kuka teki oikein ja kuka teki väärin? Hankinko videoit ja tilalle kiväärin? Miljoona kuollutta, jokohan se piisas? Ihminen kuvittelee olevansa viisas. Kuka teki oikein, kuka teki väärin? Hankinko videoiden tilalle kiväärin? Kuka teki oikein, kuka teki väärin? Hankitko videoiden tilallekin väärin?